Ja sitten ollaan taas uitossa. Siellä taivasalla ja metän keskellä virtaavan puron varrella. Silloin kun oli hyvä keli ja puut kulki eteenpäin ja miehet siellä uitossa niitä puita laittelivat eteenpäin, niin emäntäkin teki töitä aika lailla yötä päivää. Pitihän niitä, ketkä yöllä siellä puita valvoi tai liikkui, niin olla niillekin kahvia ja syötävää, että jaksavat olla. Mutta kuten nyt ymmärrettää siellä, kun me tässä ollaan ja puron varassa ollaan, niin siellä ne mahdollisuudet ja olosuhteet on aika vaatimattomat. Siinä on se nuotio, jonka päällä on pata, jossa lämmittää ja tehdä sitä ruokaa. Ruoan säilyvyys oli myös ongelma. Eli uitossa saattoi hyvinkin olla tämmöistä myöhempinä aikoina säilyviä lihaa ja niitä kurkkeja ja pottuja ja muuta matkassa. Että ei siellä sitten mennyt niin kuin pialle ne ruuat. Tarvikkeet kuljetettiin semmoisen sohoveneen kyydessä. Tämmöistä emännän ja kokin venettä kututtiin sohoveneeksi. Että sinne laitettiin ne padat ja astiat ja ruokatarvikkeet. Ja sillä kuljetettiin sitten eteenpäin. Vielä ennen kuin emänä tuli yhtiön palkkaukseen, niin ne oli tämmöisiä yksityisyrittäjiä. Niin ne itse keittivät kahvia, itse tekivät keittoa ja miehet ostivat suoraan sitä emännältä. Myöhemmin sitten yhtiö palkkasi emännät ja sieltä sitten se raha tilitettiin. Tässä näkyy kuva tämmöiseltä uittoemännän työpaikasta. Siinä on hahlakoukussa on pataa ja kahvipannut siinä ja nuotio äärellä sitä laitetta. Säiden armoilla. Jos satoo vettä, niin se oli vähän sitten satoo vähän kurjempaa siellä laittaa sitä ruokaa. Tämä on se ollut. Vähän sitä vaikea niin nykyaikana minulla itselläkin tämmöisenä parikymppisenä ajatella, että millaista on siellä ollut. Ei ole itse joutunut kokemaan ja miettimään tämmöisiä säilyvyysasioita ja miten se on oikein niin kuin ajoitettu se ruokailu tuollaisessa parassakin, kun ollaan laitettu, että ei ole munakelloa siinä vieressä katsomassa, milloin se uuni kilkattaa. Tässä on kuva semmoista venneestä, missä on kummolainen emäntä on matkassa. Siinä on myös tuommoinen kevään ja korokkinauha, missä on voitu kuitenkin kuljettaa matkassa. Mutta ulkosella oltiin, ulkoilmatyötä. No sitten laivoilla, siellä kanssa kun oltiin suljetussa tilassa niin sanotusti tietyllä paikalla, niin ruokarytmi oli säännöllinen. Eli vähän niin kämpällä, aamupala ja aamuruoka ja päiväkahvi ja iltaruoka ja iltapala. Mutta kokin työmäärä oli huomattavasti vähäisempi. Oli se 10 ruokittavaa, ei ollut useampaa 10 miestä. Ja emäntä saattoi tehdä päivällä yhden ruoan, missä syötiin aamulla ja syötiin illalla. Hävikkiä ei sillä tavalla tullut. Toki sitten niin perunan kuoret ja muut sitten viskattiin vaan sinne vetteen, että eikä sillä tavalla voi tulla lajittelemaan. Laiva saattoi aina pysähtyä satamassa, missä käytiin sitä kaupasta täydentämässä ruokatarvikkeita. Tai laivan perässä oli vene, jolla vaikka sovettiin ja haettiin maitoa tai pottua jostakin talosta, mistä oli tehty tämmöinen sopimus. Ja sääolosuhteet myös vaikutti siihen kokin työhön. Tässä olikin tuossa laittanut, että kovilla myrskyillä yksi emäntä kertoi, että kattila piti oikein köyttää kiinni siihen. Että ei sitten kun aallot ja tuulet keikauttaa, niin ei keitto lennä sitä kokin syyliin. Ja siellä saattoi muutenkin olla vähän myrskysäätä ja huonoa keliä, niin sitä piti tavara pysyä kunnossa siellä keittiössä. Tässä on kirjan kannenkin kuva Ontojoen erottelusta. Eli Kuhmosta kun tuli puut tuohon Ontojoelle ja niissä oli eri yhtiöiden leimat siellä puitteen päässä, niin ne erotettiin. Erotettiin vähän niin eri karsinoihin, että mikä yhtiön puut menee minnekin. Niin Ontojoen erottelulla oli tämmöinen ihan keittiö. Ja siellä oli nuoria emäntiä oli se kenttäkeittiö äärellä vähän pottuja kuorimassa. Tukit menneet tuolla veessä. Tämä antaa vähän semmoista vähän romanttista kuvaa, että siellä ne nuoret naiset sopuisasti sulavasti yhdessä ruokaa laittavat.
Tässä on kuvaa Kuhmosta. 40-luvulla oli tämmöinen savottakokkikurssi. Elikkä nuoret naiset siellä olivat Uiton talossa, oli tämmöinen niin uittoyhdistyksen talo, niin oppivat, että miten sitä ruokaa laitetaan isolle porukalle, miten sitä tehdään mahdollisimman edullisesti, että ei mene hirveästi rahaa. Ja siellä opittiin muitakin siivoustaitoja ja ehkä vähän tämmöisiä sivellisyysasioita myös, että miten siellä kämpällä oikein käyttäydyttää. Siitä vielä viimeisenä tämmöinen kuva myös Kuhmosta. Tämmöinen ryhmäkuva, emännät etualalla ja miehet matkassa ja saimaalaatikko tuolla lumisen katon päällä. Emännät oli aika tärkeä osa sitä työyhteisöä, oli myös arvostettu osa. Monesti näissä ryhmäkuvissa ne emännät on etualalla, että tässä nämä meidän enkelit nyt ovat. Kyllähän ne emännät hoiti aika paljon. Jos silloin 1900-luvun alussa, kun emäntiä ei vielä ollut ja miehet halautui mehtä ja tuli sieltä sitten väsyneinä päivän jälkeen pois. Ja jokainen rupesi yksitellen omassa nuotiollaan kastiketta keittämään tai vähän sen Amerikan läskiä paistamaan. Niin kyllähän se ruoka oli aika paljon huonompaa. Ei ne miehillä välttämättä aina niin hyviä ne keittotaidot ollut. Ja aikaahan siihen kuluu paljon enemmän, kun jokainen yksitellen rupesi tekemään. Ja kun emännät tuli, silloin 40-50-luvulla jo oli ihan vakinaisia emäntiä, niin ne paransi sitä miesten ruokavaliota siellä. Ne loi semmoista kodikkuutta, kun oli aina se lämmin ruoka ja iloinen emäntä odottamassa, kahvit keitetty valmiiksi. Niin emännät auttoi paljon siinä, että ne miehet jakso tehdä sitä työtä ja tehdä sitä työtä tuottavasti ja hyvällä määrällä. Niin minusta on aika ihmeellistä, että emäntiä ei ole hirveän paljon nostettu aiemmin esiin. Oli ne tärkeä osa ja merkittävä osa siellä, että kaikki pyöri niin kuin piti. Se ehkä minun puolesta siinä. Minä voitaisiin ottaa, jos joku haluaa kysyä jotakin, niin voidaan tässä keskustella. Mulla on noita kirjojakin tuossa, että saapi semmoisen matkaankin vaikka luettavaksi sitä ostaa. Ja siellä on paljon valokuvia, karttoja, reseptejä. On kuvannut sitä työskentelyolosuhteita ja sitä työyhteisöä, mikä minua eniten kiinnosti siinä kuin aiemmin. Että tuli niitä matkaussuhteita siellä, tuli sitä romantiikkaa. Mutta oli emäntiä, ketkä ei pärjännyt. Oli emäntiä, jotka kohtasivat niitä ahdistavia tilanteita. Niistäkään ei ole hirveän paljon aiemmin puhuttu, että siellä saattoi olla aika kurjaakin hetkiä, kun oli yksi emäntä ja 30-40 jätkää, että mitä kaikkea se emäntä joudukaan siellä kokemaan. Mutta niistäkin pitää puhua niistä vaikeista asioista ja olen tosi iloinen, että ne emänät, ketä haastattelin, niin myös kertoi minulle, että oli niitä hyviä hetkiä ja oli huonoja hetkiä. Ja niitä on tuossa tarinoina monenlaisia tuossa kirjassa sitten tallella.